Nähdään Ruotsissa nyt jo asuntojen hintojen laskuja, ja kyllä se olennainen kysymys ehkä niin kuin tämmöisestä Suomen ulkopuolista ympäristössä on, että mitä itse asiassa tuossa Ruotsissa tulee tapahtumaan, miten se heijastuu Suomeen. Toisena on tietysti sitten tämä asuntotuotannon varsin korkea taso tällä hetkellä. Ja tietysti jos palataan hyvin pitkälle historiaan, niin kyllä meillä 70-luvulla rakennettiin vielä enemmän, ja samoin siinä ennen 90-luvun lamaa niin rakennettiin hyvin paljon. Mutta lähinnä että ehkä tässä kysymysmerkkinä on nimenomaan, että nyt kun mennään tuotannossa hyvin vahvasti ylöspäin ja nämä sijoittajat on kuitenkin aika isossa roolissa, niin että tuleeko meille isoja heilahteluja siihen tuotantoon, ja se olisi tietyllä tavalla vähän huono uutinen tähän niin kuin Suomen tämän hetken rakentamisen suhdanteeseen. Ja sitten ihan viimeisenä tavallaan vielä tähän niin kuin pitkän aikavälin kehitykseen, että miten me luodaan tavallaan niitä sijainteja, joihin tullaan asunto- ja kasvukeskussa rakentamaan. Ja niiden kannalta nämä joukkoliikenneinvestoinnit, raidejokerit, ehkä nyt mikä alkavana ensi vuonna projektina, niin on isossa roolissa. Ja meillä on tavallaan nähty jo, että esimerkiksi Kehärata Vantaalla tai Länsimetro Espoossa, niin ne generoi hirveän hyvin niitä asuntoja. Ja ehkä vielä näiden sisäisten joukkoliikenneinvestointien lisäksi me pitäisi vielä enemmän katsoa, miten luodaan hyvät yhteydet pääkaupunkiseudulta Tampereeseen tai Turkuun päin.